Tätä Ytä ei saa niinku invertoida. Onko se katsomassa jotain settingsia? No joo, kun tää kamera on niinku invert. Niin onkin. Xn saa korjattua, mutta jostain syystä toi invert Y ei tee mitään. Saa sen. Sekin pitää samalla tavalla kuin... Eikö se Mulla se ei pystyy mene. Joo. Mäkin laitoin sen, mutta se oli silti jäi. Joo. Pistää... Onks meillä room code? Joo. 8 GUD RAS. Niinku minun nimeni 3. 8 QD ras. Laitan sen vielä tonne. Mitä tässä pitää tehdä? Mistä tää? Mikä näppää? Toi menee eteenpäin. Toi nostaa tosta. Niin tuolla Steam Pagessahan luki joku tutorial, Live Chair Simulator. Ei oo VAST-kontrollit, vaan on QVERASDFGH. GH on abilities. Vaikin laukkaan tää menee. Niin nää vissiin niinku ASDF siirtää sua niinku taaksepäin ja QVR eteenpäin. Fuck you, mä lähdin menee. Ja GH on näitä ihme potkuja. Miten pitäis pystyä Miten tässä pitäis pystyä seuraa mihin sä katot kun... No niin pois. Hyvä me pelataan. Tulvetaan ihan proon hätään. No niin. Mitä mä tein? Oho, no niin. Miten te menette eteenpäin? Ei kun toi pitää aloittaa toi peli. No niin. Jo härsuu. Menee! Paska! Nyt tää joku oikeesti oppi nää. Kuka oppi nää saakeli? Ei tässä on mitään. Noniin. Noniin. Ai nyt mä keksin tyylin saakeli minä pääsen eteenpäin. Joo. No niin. Nyt mennään. Mistä Ei. liiku silleen? Mä en tiedä mitä vittu. Mä näyttää jotain retuhevosta. Hyvä, Come paino. on. Yes. Mitä vittu teet? You can do it. En mä tiedä. Koilla potkii. Myötä niitä kävelyjä. Hemmetti. Joku ASDF spämmää tai sit QVR. Ja menee toiseen suuntaan. Aha. Niin tälleen pääsee tälleen. Sakaan tässä kun on laukan aika. Ei oikein. Hello. Hyvin toimii tää laukka. Mutta nythän mä menen täysin. Noniin, nyt lähti. Okei. Mä menen Vittu ottamaan. se potki. Katsotaan. Katsotaan. Mistä sä Fuck you. potkit?
Ai tuolta. G ja H. Saakohan niillä jonkun? Niillä saa jonkun häkin varmaan vedetty. Joo, spämmit niitä, kyllä tää menee. Jumalauta, kato! Okei, näyttää nopeasti, mutta ei liiku mihinkään. Otetaan restart. Sitä Ei toi. enter kun ratkee. Change game. Sammakko tuolla. Noniin. No kokeillaan näitä potkuja. Mitä? Mä haluan kokeilla että Oi. Roli. mites tän saa? Okei. Slowly but surely. Henkka sai kohtauksen. Kytevästä. Ei noi potkut oo pirra. Joo, mä huomaan. Kun on samma. Miten tällä pääsee eteenpäin? Tää näyttää sussilta. Ei, kato! Kato! Dance. Mulla on oikein dance moveit täällä. Vittu, älä mene noin vituralle joka kerta kun mä hyppään. Tätä alkaa näyttää joltain fucked up hämähäkiltä tää tyyppi. Kauhan pelottaa. Kato! Mä pääsin maaliin. Alright. Ei vittu, tää on nopee. That's pushing. On come at me. Dance. Dance. No. Ei sinne päin, väärä suunta. Jos mä näin päin. Aha, nyt lähti. Noni. Noin punainen. I'm coming for you. Sitkeitä kavereita. Tänne päin. Noniin. Vittu, älkää karatko. Noniin. Ootko hausta? Ai, nyt lähti. Nyt tuli lähtö. Saatana väärinpäin. En mä voi tänne päin mennä. Se ei oo mitään järkeä. Mitä tässä on edes tarkoitus työntää toista? Eiku start game tässä. Okay. Tapahtuuko tässä jotain muuta kuin... Ei tässä. Ei tässä oo mitään väliä, onko tää peli alkanut vai? Ui, kohta miten vauhilla mä menen. Jos mä yritän ennemmin hypätä täältä alas, kun Julus. Win a pushing Eiku game. Ei tosta tonne alas asti pidä hypätä vaan tohon. Ai jaa. Vaan tohon reuna. Kyllä, nyt on kyllä high quality peli. Okei, tämä.
Kai tää lähti jo. Eiku. Tässäkin on totta. Ei hajuakaan. Pitääkö meidän saada nää oikein väriset tänne oikealle värille? Mä tiedän. Mä toin meidän Niin osu. pallo tonne. Hei hei! Oho. What you doing? Crazy man. Kyllä ihan vitu crazy. Mä vielä opin tää vitun laukka. Ai. Minne mun pitää saada mitäkin? Varmaan tää on sinne punaisella. What the fuck? Noniin. Nyt me saadaan Tulee pojoja. piste. Sulla tulee miinusta. Ai veitsi. Tää on PvP-peli. Mä potkin tän johonkin vittuun tästä. Mäkin No, mä yritän mennä toiseen suuntaan. Mä oon oppinut tän tekniikan. Selkeästi. Hetkinen, kuka on kuka? Mä oon tää toinen punainen. Mä yritän tätä vitun laukkaamista. Mä vielä opin tän. Mä en jaksa vaan täällä tylsää tälleen kävellä. Joo, vähän on Onko se next game? motivaatio kadoksissa. Joo, vaihdetaan peli. Joo. Ketään. Hän ei ollut ihan niin